huomaa oikeasti, miten jäässä mie oon. Kun on piettänyt niin pitkän tauon kuvaamisesta, koska musta tuntuu, että tästä ei tule oikein mitään. Mutta ehkä me nyt otetaan turhat paineet pois ja mie oikeasti nyt vaan istun tässä ja kerron teille, mitä on tapahtunut, miksi mie on piettänyt taukoa, mitä mulle kuuluu. Osa on kysellyt Instagramissa, että mikä mun kirjan tilanne on. Joitakin on kiinnostanut, että miksi mie en ottanutkaan tatuointia silloin kesällä ja vähän kaikenlaista. Tämä alkoi tämmönen rento takaisin YouTubeen päivitys. Mun tauko alkoi siis kesäkuussa. Oikeastaan heinäkuun alussa tuli mun viimeinen video ruissista. Ja sen jälkeen sekä ASMR-kanavalla että tällä kanavalla on ollut täysi hiljaisuus. Ja myös Instagramissa mie oon viettänyt vähän semmoista taukoa. Ehkä isoin syy tähän taukoon on ollut mun kirjan kirjoittaminen ja se, että mun kesä, en tiedä voiko sitä sanoa, että oli rankka, koska musta tuntuu, että mun kesällä oli vähän niinku kaksi eri puolta. Oli ne ihanat festarit ja juhlat ja matkat ja niinku kokemukset kavereitten kanssa ja Jussin kanssa, mut sit toisaalta oli myöskin tää toinen puoli ja oikeesti mä olin välillä aika uupunut, tai en tiedä onko se uupumusta, mutta se semmonen sekoitus itsekriittisyyttä ja pientä ahdistusta ja stressiä ja musta voimattomuuden tunnetta, niin mulla oli myös tavallaan vähän vaikea kesä. Tuntuu tyhmältä sanoa tälleen jälkikäteen, tosi monesti mielenterveysjutut, tai no ei nyt ehkä mielenterveys, mutta tämmöset niinku mielen hyvinvointiin liittyvät jutut, ne tuntuu jälkikäteen jotenkin semmoiselta, että no miksi tää nyt oli tommonen ja että no ei se nyt ollut niin iso juttu, mut sit oikeesti kun miettii joitakin niitä hetkiä, niin kyllä mä olin välillä aika paskana. Mä oon siis koko kesän kirjoittanut sitä mun kirjaa, jos joku ei tiedä, niin marraskuussa tulee mun esikoisteos, joka on eroottinen novellikokoelma, suunnattu tietenkin enemmän aikuisille. Mun kirjan deadline on itse asiassa nyt niinku syyskuun alussa, eli ihan kohta tää itse luomisprosessi tulee olemaan ohi. Mut se on ollut yllättävän rankkaa se kirjoittaminen ja musta tuntuu, että se on aika semmonen yleinen juttu kirjailijoille. Tosi siistiä, että miekin on kohta kirjailija. Mulla on ollut siis lapsuudesta asti niinku haaveena olla kirjailija ja aikoinaan lähdin opiskelemaan Oulun yliopistoonkin suomen kieltä sen takia, että mä halusin tehdä töitä kirjoittamisen parissa. Tosi hienoa. Tai jotenkin ehkä nyt pikkuhiljaa alkaa oikeasti tajua, että tämä haave toteutuu, vaikka mä oon tiennyt sen koko vuoden, että marraskuussa tulee mun kirja ulos. Ja itse asiassa päätettiin tänään mun kirjan nimi, mikä on myös tosi siistiä. Mutta on tosiaan ollut niin kun, vähän vaikeaa sen luomisprosessin parissa. Ja sit sitä kautta mulle tuli vähän jotenkin semmonen fiilis, että yleensä me aina puraan kaikki tunteet someen, tai niinku ei nyt kaikkea, mutta tosi monet tunteet niinku vaikka jossakin IG-storeissa. Mut sit kun oli oikeesti ihan rikki, mut sit ei jotenkin kehannu niinku sanoa kuinka rikki on noista jutuista, niin sit jotenkin oli helpompi vaan olla sanomatta mitään ja sit toisaalta teki ihan hyvää piettää yleisestikin sometaukoa siinä mielessä, että pystytään taas vähän muistelemaan, että niin, että kuka mie oon ilman sitä IG-storia siellä, jota pitää päivitellä koko ajan ja kuka mie oon. Kyllä se vaan niin kun, tekee hyvää välillä olla päivittämättä mitään. Mut toisaalta myös huomasi, että kyllä se kuka mie oon, niin kyllä se aika vahvasti liittyy tähän mun työ. Toisaalta on ollut myös tosi ikävästä sisällön tuottamista. Kesällä me kirjoitin, mut sen lisäksi me muun muassa sain mun kandin tutkinnon valmiiksi. Me kirjoitin siitä mun Instagramiin. Jos et muuten seuraa, niin Instagramissakin on aika aktiivinen. Ainakin tästä lähtien. Mie olin Oulussa Kuustokissa. Käytiin Joensuussa. Oli mun ystävän polttarit. Sitten me käytiin polttareiden jälkeen, tai periaatteessa niin polttarit jatku Turkkiin, missä me oltiin viime vuonnakin. Eli yhdellä mun ystävän mummolla. Yhden mun ystävän mummolla on siellä semmonen osake tai semmonen kämppä, niin me ollaan nyt kahtena vuonna oltu siellä. Siis se on tosi ihana. Mie itse asiassa olin vaan 3 päivää sen takia, että mun piti palata takaisin jatkaa kirjoittamista. Muut, melkein kaikki oli siellä viikon ja siellä siis on vaan ihan parasta se, että me vaan maataan siellä altaalla. Välillä nauretaan ihan hulluna, heitetään läppää, tehdään jotakin uimahyppykisoja. Sitten taas puhutaan yhtäkkiä tosi henkeviä juttuja ja käydään läpi. Siis nytkin taas
oli niin ihana jutella kaikista eri asioista ja niinku mie rakastan mun ystäviä, sitä meidän tyttöporukkaa ihan tosi paljon. Rollo on paras. Ja sit yksi iso kesän juttu oli ehdottomasti Box Podcast, joka me aloitettiin Veronikan kanssa silloin ihan kesän alussa. Ja sitä on ollut myös tosi ihana tehdä. Eli tällä hetkellähän mulla on tosiaan 2 YouTube-kanavaa, Instagram, podcast, kirja. Ja sit mulla on blogi, mutta mie sitä aika harvakseltaan päivittelen. Live-keikkoja mie en oo enää tänä vuonna tehnyt niin paljon kuin viime vuonna. Ja mulla on itseasiassa loppuvuodelle vaan 2 juontokeikkaa, mikä aika siistiä. Mie en ehkä niitä meet and greetejä enää niin hirveästi tee osittain ihan sen takia, että tää mun kirjajulkaisu tulee olemaan niin aikuisille suunnattu, niin musta se on vähän ehkä ristiriidassa sitten olla jossakin niin kuin meet and greeteissä pienokaisten kanssa, niin musta se on ehkä niin kuin, vaikka niitäkin oli siis, ne on raskaita silleen, kun haluaa olla niin läsnä niin kuin tosi monelle, vaikka monta sataa lasta ja haluaa olla niille kaikille tosi läsnä ja innostua jokaisen näkemisestä, niin kuin se olisi ensimmäinen ihminen, joka tulee ikinä sun meet and greetiin. Ne on tavallaan raskaita, mutta ne on myös tosi ihania ja niistä saa tosi paljon, mutta nyt toistaiseksi mie ehkä kuitenkin suuntaan tätä sisältöä aikuisille. Sekä kirjan että muidenkin kategorioiden parissa. Mut pari juontokeikkaa on vielä. Juontaminen on semmonen, mistä me haluaisin saada lisää kokemusta. Mitäs me kertoisin? Mulla hyppelee tosi paljon nämä aiheet, koska me haluan, että tää on vaan semmonen, että me oikeesti vaan puhun teille. Mut siis mun syksy tulee olemaan semmonen, että nyt me palaan tosiaan YouTuben pariin, mikä on... On tää oikeesti aika siistiä. Kyllä mulla on ollut tätä ikävää, vaikka se kynnys nousee, kun on ollut pitkä tauko, mut sit on tää vaan niin ihanaa. Mulla on joitain ideoita. Mä haluaisin tehdä ihan perusvlogeja ja jutella aiheista. Ehkä ottaa enemmän kantaa asioihin, koska mä oon huomannut, että mulla on tosi paljon niinku ajatuksia ja tämmösiä kannanottojuttuja mielessäni, mutta mä en sit monesti sano niitä ääneen. Ehkä niin paljon, mitä mä niitä ajattelen, koska mä jotenkin oletan, että no se on itsestäänselvyys, että kyllä ihmiset tietää, mitä mieltä me on asiasta X. Mutta eihän ihmiset voi tietää. Ja vaikka tietäisikin, niin se on aina hyvä silti niinku herätellä. Esimerkiksi nyt tällä viikolla me otin osaa tähän syömishäiriöliiton kuka tahansa haasteeseen ja tämmöstä. Niin luultavasti YouTubessakin ehkä tulee olemaan tämmöstä niin kuin vähän syvällisempää sisältöä enemmän. Ehkä ruokajutut, treenijututkin taas kiinnostaa. Me tosiaan jatkan mun tansseja Saiffalla. Mulla on siellä se on mun yhteistyötanssikoulu, missä me käyn. Mulla on erikseen IG:ssä semmonen Sitan tanssivideot, mihin me aina julkaisen mun tanssivideoita. Sitäkin saa seurailla. YouTuben lisäksi mä tosiaan nyt hion sen mun kirjan loppuun. Lokakuussa se menee painoon ja marraskuussa sen olisi tarkoitus tulla ulos. Ja monet on kysellyt myös kirjan nimestä. Se on tosiaan itse asiassa ihan pari tuntia sitten päätetty. Ja potentiaalisia vaihtoehtoja, paljon meillä on 9 minuuttia puhuttu. Potentiaalisia vaihtoehtoja oli, no yksi ensimmäisiä oli molemmilla huulilla, mikä oli mun mielestä hauska siinä mielessä, että se viittaa periaatteessa, tai siis ei periaatteessa, vaan viittaa naisen molempiin huuliin. Ja sit siihen ehkä, että seksi on, tai voi olla niin kuin parhaimmillaan molemmilla huulilla silleen, että siitä voi nauttia, se voi olla sitä fyysistä, mutta sit myös, että se vaatii sen, että siitä myös puhutaan. Seksin kuuluu olla molemmilla huulilla ehkä. Mutta sit tuli myöskin yksi mun idea, sala, joka oli musta, tai se on musta kaunis sana, luultavasti, koska S-A, sitä salaaminen, ei se muutenkin soljuu mun mielestä kauniisti. Ja se liittyi siis siihen, että monissa mun teksteissä oltiin jotenkin ehkä vähän salassa silleen, että voi olla salasuhde tai salaa joiltakin ihmisiltä jossakin kielletyssä paikassa tai muuta. Mut sit siihen liittyy ehkä semmoisia ajatuksia, mitkä ei ehkä ollut niin hyviä siinä mielessä, että seksin pitäisi olla jotenkin salasta, koska se ei ole se mun pointti, vaan ehkä vähän niinku päinvastoin, että seksuaalisuus ei tarvi olla jotenkin semmoista häpeällistä tai näin. Niin lopulta me hylättiin sekin mun kustantamon kanssa ja tänään päädyttiin semmoisen nimeen, joka itse asiassa ollut mun keksimä. No 2 edellistä oli. Se on aika samantyylinen kuin tuo sala, mutta se on eri sana. Ja siis täysin eri merkitys, mutta tommonen 2-tavunen yksinkertainen. Mie en valitettavasti ihan vielä sitä teille paljasta, mutta se liittyy siihen mun ideologiaan aika kivasti.
Sitten tosiaan se tatuointijuttu. Mulla oli siis kesäkuun lopuksi varattu arpien peittäminen. Mulla on siis kädessä vanhoja viiltelyarpia. Ja mie oon semmoisen 10 vuotta miettinyt, että pitäisikö ne peittää vai ei. Ja nyt mie päädyin siihen, että kyllä peitän. Ja mulla oli siis aika varattuna. Mut sitten edellisenä iltana, kun mun piti lähteä toiseen kaupunkiin tälle tatuoijalle, niin mulle tuli maili siltä, että et vastannut siihen edelliseen viestiin, että perun tämän ajan. Ja mä olin vaan, että mitä ihmettä, ja mä huomasin, että mä olin siis unohtanut vastata sen viimeisimpään viestiin toukokuussa, kun mä olin vaan ajatellut, että no niin, että päivämäärä on selkeä, meillä on kelloaika, ja tuolloin mä menen sinne tatuoitavaksi. Mutta sitten se oli pyytänyt vielä mun puhelinnumeroa. En ole varmaan vaan muistanut tai tajunnut tai en edes muista, mitä siinä on niin kuin tapahtunut. Mä oon vaan itse, mulla on ollut kalenterissa tatuointiaika ja ei mun ole ollut tarkoitus feidata tai mitään. Ja mä sitten hulluna tietenkin pahoittelin, mutta vähän ihmettelin sitä, että ehkä itse mä olisin laittanut vähän aiemmin viestin, että hei, et ole vastannut tähän, oletko tulossa vai et. Koska sitten tolleen viimeisenä iltana, niin se kuulostaa vähän niin kuin siltä, että no, en mä oikein tiedä. Se oli musta vähän erikoinen ja ehkä ne vastauksetkin oli vähän tylyjä, koska mä hulluna niin kuin pyysin anteeksi ja pahoittelin ja niin kuin kaikkea. Niin sit musta tuntuu, että tai mulle jäi vähän, no oikeastaan jäi tosi inhottava fiilis, siis mä aloin itkemään ja olin silleen, että vittu, että ei ollut tarkoitus ja näin. Ja sit, no sitten tää tatuoija sanoi, että no voit tulla huomenna jos haluat, mut sit mä sanoin, että en mä ehkä pysty näiden viestien jälkeen enää, että tää arpien peittäminen on mulle niin arka paikka, että mä en ikinä halua tyyliin näyttää mun läheisille ystäville näitä arpia. Niin sit tommosen keskustelun jälkeen mulla oli niin epämukava olo, että mä sanoin, että jätetään tää nyt vaan tähän, että mä voin maksaa jonkun peruutussakkomaksun, jos sulla semmonen on käytössä, mutta että tää ei tunnu enää niinku hyvältä mulle. Ja sit se sanoi, että no ei tarvitse maksaa, että mut se oli vähän ehkä niinku, mä tiedän, että vika oli musta, kun mä en vastannut siihen viimeisimpään viestiin silloin keväällä, mutta myöskin ehkä se, miten se homma, tai niinku ite asiakaspalvelijana, yritän ehkä olla vähän erilainen. Mutta se tosiaan sitten jäi. Ja nyt me on miettinyt, että me ehkä syksyllä, jos vaan saan aikaiseksi, niin menen jollekin muulle sitten tekemään sen. Tavallaan mulla on semmoinen olo, että ehkä ton kuulukin mennä niin, koska me muista vielä, että mulla oli jotenkin semmoinen vähän epävarma olo siitä tatskasta, että vitsi, kun me ei ole nyt suunniteltu sitä yhtään ja me ei tiedä millaisen me haluaa. Ja oli jotenkin tosi rauhaton olo, kun me oli stressannut tosta kirjasta ihan hulluna. Ja tiettäkö, en ollut, niin kuin, ei ollut semmoinen rauhallinen, ihana olo mennä ottaa sitä kuvaa. Nyt on ehkä, tai ehkä parempi, että se meni noin, koska nyt sitten minä voin oikeasti vähän tutkiskella sydäntä, että millaisen minä haluan ja näin. Mutta se tulee tosiaan tähän niin kuin, ei tälle perinteiselle puolelle, vaan niin kuin tälle puolelle. Ja minä olen miettinyt jotakin kuviota. En ehkä halua mitään tiettyä kuvaa. Joku semmonen aasialaistyylinen voisi olla. Mä harmittaa, kun Thaimaassa ei ole semmosia mandala-tyylisiä kuvioita, joita voisi hyödyntää, kun olisi ihanaa, että se liittyisi jotenkin Thaimaahan. Mutta sellainen tarina. Siksi en ottanut tatuointia. Ja vielä ihan pikakertauksena, tosiaan siis syyskuussa olisi tarkoitus alkaa tehdä taas videoita, hoitaa kirja loppuun. Lokakuussa kirja menee painoon ja mulla ei itse asiassa ole silloin mitään keikkoja tai yhteistöitä, niin musta tuntuu, että mä voisin piettää sit lokakuussa vähän niinku lommaa, koska kesällä mulla ei semmoista oikeastaan ollut. Ja musta tuntuu, että mun pieni pää voisi tarvita sitä. Tämä on muuten tämä selekka, eikö mikä tämä on, verhojen tämmöinen. Mie värkkään tällä samalla kun mie puhun. Ja mun olisi tarkoitus myös palata ASMR-videoiden pariin. Siis mie on oikeasti ihan järkyttävän paskatyyppi, koska mulle tuli 200 000 tilaajaa täyteen kesäkuussa. Ja mun ASMR-spesiaali ei ollut mikään hieno video, vaan se, että mie jäin tauolle. Että terkkuja sinne, ketkä katsotte niitä videoita, mutta alan taas tekemään niitä. Mietin vähän, lokakuussa on siis mun synttärit ja mä mietin, että pitäisikö mun sen jälkeen lähteä äitin kanssa Thaimaahan, koska äiti tuli nyt itse asiassa Suomeen käymään. Äiti on täällä reilun kuukauden ja sit mä mietin, että me voitais mennä samalla paluulennolla käymään siellä Thaimaassa. No vähän on tunnon tuskea tuosta lentämisestä, kun vaikka me on lopettanut, tai en ole tänä vuonna lentänyt kertaakaan kotimaan matkoja, vaan oikeesti on sahannut tuolla VR:llä, Rovaniemellä ja Ouluun niin kuin kaikki matkat. Niin silti, vaikka me tiedän, että se on jo mulle tosi hieno suoritus, koska me tosiaan matkustan tosi paljon Ouluun ja Rovaniemelle, niin silti tuntuu, että on niin morkkis tuosta, kun lentää ulkomaille. Toisaalta taas mummo on siellä, mä en tiedä kauanko se elää, niin olisi tärkeää käydä moikkailemassa sitä. Niin voi olla, että menen sinne. Marraskuussa on tosiaan sitten
kirjan julkkarit, mikä on tosi jännittävää. Ja mä itse asiassa kuvasin tämän videon jo kerran aiemmin, ja siinä mä aloin oikeasti itkeä, kun mä olin silleen, täällä on niin raskasta tää kirjoittaminen. Ja täällä on raskas, mutta hieno prosessi. Ja musta tuntuu, että ne parhaimmat hetket tulee vielä koittamaan tässä syksyllä, kun pääsee suunnittelemaan sitä kantta ja saa sen konkreettisesti kätteensä ja saa sen ihmisten luettavaksi ja saa kuulla palautetta ja kaikkea. Niin sitä ootellessa. Semmonen vuosi mulla on tulossa. Olipa ihana jutella teille. Jos jaksoit katsoa tänne asti, niin kirjoita vaikka mitä kuuluu tai ootko kaivannut mun sisältöä. Mitä sisältöä sä haluaisit nähdä nyt syksyllä mun kanavalla. Ihan mitä tahansa terveisiä. Tsemppiviestejä, ajatuksia kirjaan liittyen, ihan mitä vaan. Arvostaisin kaikenlaista kommentointia ja myös yläpeukkoja, koska we don't know about YouTube algorithmi after this break. It could be like, sit on your video sucks, we are not going to show it to the people. Niin jos jaksat, niin laita peukku, koska se voi sit auttaa tätä mun videota näkymään mun seuraajille. Ja mitäs vielä? Mä pääsen nyt juttelemisen makkuun, mä voisin vaan jauhaa teille koko päivän. Vaikka silloin, kun me aloitimme, oli ihan silleen, ei mua tuu mitään juttua. Äiti muuten on nyt täällä meillä Helsingissä kylässä. Se varmaan tulee ihan just kotiin. Mie en kestä, kun mie opetin sille, että miten kävellään tuonne Helsingin keskuskirjastoon Oodiin. Ja nyt se on ainoa reitti, minkä hän osaa Helsingissä kävellä meiltä Oodiin ja takaisin. Ja hän on tehnyt sen reissun jo pari kertaa. Ihana, että se saa käydä tuolla tutkiskelemassa paikkoja. Oli ihana jutella. Nähdään Instagramissa. Nähdään ehkä Boksin parissa vielä tästä. En tiedä, tuleeko kakkoskautta. Ehkäpä. Ja joo. Olette tosi ihania ja tärkeitä, vaikka me onkin ollut pitkään poissa. Kiitos, että olette siellä. Ne vittu sekka. 1, 2, 3, ne vittu sekka. 1, 2, 3, ne vittu sekka.